Oikein hyvää päivää katsojat, SuomiTuben karvasin tubettaja Rodi Buck tässä näin. No toi oli kringe, anteeksi. No mut niin tää videokin tulee olemaan. Nimittäin tänään katsotaan semmoista applikaatiota kuin musical.ly. Ja tää ei ole tosiaan mikään yhteistyövideo, mua vaan kiinnosti tietää mikä tää on. Mä vähän selasin, että miten tää oikein toimii. Ja mä ajattelin, että varmaan tekin ootte kiinnostuneita. Mä katsoin Pinkkupinskun videon, missä se kertoi, mitä se itse tekee näitä sen musical.lyjä. Ja sillä ymmärtääkseni on aika paljon seuraajia siellä. Sillä on nyt täällä 102,000 seuraajaa, joka on aika paljon ottaen huomioon, että mä en edes tiennyt, että musikaulissa on hirveästi suomalaisia, totta kai sillä on ulkomaalaisiakin, mutta kun täällä on hirveästi suomalaisia kommentteja kyllä, että en mä tiedä, onko sillä paljon ulkomaalaisia seuraajia, ehkä ei. Kukas tää nainen on? You'll be watching. Hey. Tää on hauska, kun nykyään kaikki nämä sovellukset sun muut tehdään tälleen vähän hauskemman kautta, vähän niinku Snapchatissakin on hauska. Tai sille hauskasti tehty, että siellä on kaikki emojeit sun muita, että se on niin vakavaa. Facebook on aika vakava, sen takia nuoret ei varmaan nykyään edes käytä sitä hirveesti. Kato, mä oon saanut 2 seuraajaa jo! Yes, hyvä Roni. Kiitos. Mä oon jo tosi hyvä musikallis. Sitten samaan aikaan on tämmönen live-lähetysapplikaatio kuin live.ly. Ja live-lähetykset olisi mun mielestä ihan hauskoja, että musta tuntuu, että IG se on tulos live-lähetys tosi lähiaikoina, niin mä siellä sit varmaan striimaan. Mutta täällä kuitenkin pystyy katsoa sit samaan aikaan myös live-lähetyksiä. Swaggerman. Älä nyt näytä mitään alapäätä tai mitään. Please. Siis kuinka moni tätä kattoo? Joku 4000 ihmistä. Ja se ei edes oo tossa kuvas. No okei. Okay. Entä halolle? Heile! Thank you so much. Yeah, like absolutely anything by Manu Martinez. Like any song. Mitä se silmäs oikein on? Speaking of the crybaby tier. Mitä? Täällä on melkein miljoona seuraajaa. Mitä tää oikein tekee? Hey, that girl is a real crowd please. Small world, all the friends know of me. I am the one, the way you turn the girl is a real crowd please. Toi vieläkin puhuu tuolla taustalla. I don't wanna hear you. Hey. No moi. Ja mä huomasin, että Suomessa on aika paljon tämmösiä musikaalityyppejä. Tässäkin on joku jämä, joku tamperelainen ilmeisesti, mä vähän chiikasin, joka tekee jotain tällaisia. Hey, how are you? Truth is, I feel like shit, but the socially acceptable response is that I feel fine. Should I lie to her, or should I be honest? Does she even care how I feel, or is she just asking to be polite? Just act natural. Oh, I'm sneering. Ja miksi sä aina jää tuonne taustalle pyöriin? Miten mä saan hiljaiseksi? Please! Ei, niin mä katon, kun joku treenaa. Totta, mä en oikein nyt täysin tajua, että mikä tän... Hei, voit sä please olla hiljaa, mä en jaksa. Toi oli eka kerran hauska, mut ei enää. Hei. What are you doing? The dab is dead. The dab is never dead. Dab it for life! Okei. Okay. Siis kai nää on ihan hauskoja. Täällä on jotain eri kategorioita. Gaming. Katsotaan gaming joku musikalli. It happened again. Nobody came to my lively. I'm sad. What do you say? Okei, näillä on 50 seuraajaa. Trending. Popular. Onks tää nyt gaming? If you love emojis like I do, download Moji Edit from the App Store. You can create custom emojis and add them to your keyboard like I did. Send me a screenshot of your keyboard with your emojis for a BFF. Siis täällä on jotain 6-vuotiaita. What? Ja ne vielä mainostaa jotain applikaatioita. Mainostaaks tääkin? Joo. Hey guys, check out my favorite game, Color Switch. Back with a brand new game mode. And it's awesome. Check out what Border Mode. It's insane. Täällä on pikkulapsia, jotka... Täällä on pikkulapsia. Paljon tää on joku 5-vuotias. 1,28 miljoonaa seuraajaa. Toi on hullusti. Damn! Nyt se vaan oikeesti hyped. Te varmaan ootte silleen, että Roni, miksi sä oot noin innoissaan, mut siis tosi coolia, että täällä on niinku tällaisia vaikuttajia. Mitä tääkin tekee niinku? Jotkut pikkulapset niinku varmaan sit seuraa tätä tai jotain. Parents be like, I am in such a bad mood! I think I'm gonna go yell at my kids so they're in a bad mood too. Okei. Selvä juttu. In a mess up, one false move there from a gesture. Cash in the safe, nigga, I don't feel no pressure, I'm dope. All my shit dope. All my shit dope.
Joo, musta tuntuu, että mä en vaan oikein oo tätä niinku kohdeyleisöä tälle matskulle. Mä en ehkä olettanut, että gamingissa olisi tollasia pikkulapsia kertomassa jostain applikaatiosta. Mä ehkä oletin, että siellä olisi jotain pelejä, josta en mä tiedä mitä mä oletin. Vlog, okei. Okay. Täällä näin. Katsotaan joku jäbä vaihteen. Alright, so this is for my brother Muhammad. Miks trendingissä on ihmisiä, joilla on 10 viewsia? Millä perusteella se on trending? Ja taas kato! Ensimmäisenä. Hey everyone, go download Emoji Edit in the App Store because look at this. You can create your own custom emojis. These are some of the ones that I created. Tääkin on saanut 771 000 näyttökertaa. Täällä on 7,8 miljoonaa seuraajaa. What? Tyyli jollain Kim Kardashianilla on Instagramissa joku 50 miljoonaa. Niinku on siinä varmaan enemmän. En mä tiedä. See your true colors shining through. Toi oli saanut miljoona näyttökertaa. Oikeesti mä en nyt pysy ihan mukana tässä. Onks mä tullut vanhaksi? Eks mä ymmärrä näitä juttuja? En mä varmaan. Mut ilmeisesti Suomessakin riittää tämmösiä musikaalityyppejä. Mäkin ajattelin, että vois läpäällä tehdä tänne jotain. Täällä on pinkkupisku ja tän toisen jäbä. Okei, on täällä näemme joku kolmaskin tyyppi. Ja näin mä täällä nyt kaikista parhaiten pärjää tämmöset söpöt pikkupojat ja tytöt, jotka sitten vaan on silleen... Talent. Okei, nyt mennään katso itse kaikki nämä talent-ihmiset täältä. Nyt mennään saman tien populariin. Ooo, nyt on kyllä semmonen... I spy with my little eye a girlie I can get, cause she don't get too many likes. A curly-headed cutie I can turn into my wife. Wait, that means forever, ever, hold up, never mind. Ay, I spy with my little eye. Sillä on kaksi eri sointua, mitä se soittaa tuon kitaralla. Talent. Mut on sillä hyvä lauluääni, pakko myöntää. Mut millä perusteella toi oli musikaali? Eiks musikaalissa olisi se, että pitää matkia jonkun biisin mukaan? Täällä on jotain sketsejäkin, mitä mä oon nähnyt, et niissä ei oo edes mitään musiikkia. Top Musers. Aika cool. Ne niinku yesterday. Kuka tää nyt on? 12-vuotias tyttö Suomesta, 15 000 seuraajaa, joka on livenä nytte. Moi. Joo, mä en muista mitään jo. Näkeekö se mut? Damn, tää on hauskaa. Mä sitten tän. Minä on tolle... Ja se kertoo josta se shoppailusta. Voi kuinka se on. Voi että. Tää on itse asiassa ihan hauska sovellus. Tekis mieli varmaan itekin alkaa enemmän käyttää. Hey Dad, I hit 600,000 followers on Musical.ly. Did you get a 600,000 on your last test? What? No. You better hit the books then. For real? Mut tääkin oli sketsi, ei tää ollut mikään musiikkijuttu, niin saaks tää nyt tehdä sit ihan minkälaista haluu, ilmeisesti. Kokeillaan tää vielä loppuun, tehdä oma. Pick music, shoot first, from library. Okei, mulla ei tallennettu ole missään mitään, niin tässä mä vaan shoot first, mitä tapahtuu. Herra, jes, moi! tästä pystyy live broadcastaa saman tien. Damn. Tää on oikeesti aika hauska. Ja niin syntyi ensimmäinen Ronin musikalli. Olen omena. Okei, mitä sitten? Olen omena. Oisko toi mun ensimmäinen? Olen omena. Joo, nyt hiljaa, toi kuulosti ihan kamalalta. Olen omena. Mun eka musiikka. Olen omena. Ja... no. Olen omena. Onks tää komedia, animal, talent, sports, style, vlog vai gaming? No kyllä tää on gaming. Tää oli niin gaming matsku, you know, kun mä oon tämmönen gameri. En mä nyt halua jakaa kellekään. Ja nyt mulla on ensimmäinen. Woohoo! Ja kolme seuraajaa. Täältä tullaan. Kohta mullakin on 1,5 miljardia seuraajaa tää. Sit kokeillaan vielä sitä musiikkijuttua. Eli täältä valitaan joku biisi, music comedy. Täällä on jotain valmiita siis. Hey Siri, find me the nearest Chipotle. Sorry. I didn't get that. Find me the nearest Sorry, I didn't get that. Find me the nearest Chipotle. Niin sit voi käyttää niin kun toisten musereiden näitä. Ja tuoda sitten jonkun oman version siitä. Okei, okay, laitetaan Shape of You. Mun lempari biisi tällä hetkellä. Pinsku sanoi, että katsoi käyttää fastia, eli slovilla. Tää menee nopeammin tää biisi. Epic menee tosi nopeasti, slow menee vähän hitaammin. Normaali menee normaalisti, fast menee vähän hitaammin silleen, että sä pystyt laulaa. Mä näytän. Noin, käydään katsoa minkälainen tästä tuli. Tästä tuli varmaan ihan sairaan hyvä. Äiti, oot sä ylpeä musta? Hey boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me.
Nää menee ihan eri aikaan. Sit voi lisää kaikkia filtreitä sun muita niinku kaikissa muissakin. Okei, tää nyt ei mene jatkoa. Joo, anteeks. Mistä saata pois? Delete this musicalli. Joo, joo. Mun on pakko pitää tää pelkästään mulla. Olen omena. Hyvä! Hyvä, Roni, se meni hyvin. Mutta tää video oli tässä näin. Musta tuntuu, että Suomesta ei ole mikään maailman suuri juttu vielä. Mutta helppo käyttää, löytyy liveä, sketsiä, musiikki, reagointi, juttuja, niin miksei, miksei. Tää video oli tässä näin, muistakaa painaa sitä tykkäystä, sitä tilaa näppäimen vierestä, koska tähän olette jo tilannut, niin sitä tarvitse painaa uudestaan. Ja käykää totta kai seuraamaan musikaalissa. Tässä teille on pari videota, jotka varmaan olisi tosi kiva katsoa, joten klikatkaa niitä. Ne on ihan hyviä. Ja sitten fani tuotekauppa löytyy tästä mun päälle. Se on moro.